Hanaa, niin viet luistos sitä. Vitonen vaan. Anna mennä vaan vitosella. Anna mennä vaan. Ota teke. Kaasu pohjassa vaan. Ja siinä on se puusilta, 90 vasen. Se ei aiheuta mitään, toimi. Hanaa vaan sinne. Hyvä. Vitosta vaan. Siellä on. Ai jaa. Vähän veke, mutta anna mennä vaan. Ja nelosella sinne. Vähän sladissa yli näin. Just noin. Ja hanalla, käännä lisää hanaa vaan, niin se menee kuin itse. Just. Kaasua vaan. Ja sisältä yli ja pitkää pesää. Ja kaasua vaan. Ja taas kaasulla vaan tonne käännä. Just noin. Ja taas kaasua vaan. Pikkasen niinku ylikovaa, niin se kääntyilee. Mitä sitten? Yli vaan keskeltä, vittu mihinkään käänny. Hyvä, nyt vähän veks. En mä tiedä, en oo ihan 100 varmaan, anna mennä vaan. Oho, ja hanaa. Kaasua, pidä pohja siis, näet kuinka helppoa se on. Ja vitosta päälle. Nelosella tosta viikkaa niinku vähän sladis yli. Just, kun ei tiedä mihin menee. Ja tästä keskeltä, pidä kaasupohja, pidä. Nyt, kaasua, hyvä. Nyt alkaa löytyä. Kaasupohjas. Hyvä. Ja nyt vedet Käteen. Joo. Me pysäytään eka 90, niin veivataan lapaseen siellä. Jengi saa katsella, hypätään katolle. Ja... Kattokaa köyhät vanhan vetomiehen aisaa.